Se hakkaa. Joku hakkaa. Se olisi eurojuus. Ei mene nurkalle. Vähän työn. Mulla työntää vähän vauhtia. Ei tarvii enää. Saadaan enemmän. Seksistä. Vauhti kiihtyy. Tapatte kamera. Ei tää kuule helppoa. Aika vitu euroa. Jaettu ilo. Tässä on meidän ilomme. Tässä näemme, kuinka opit skuuttaamaan. Enää voi vielä tuon, anna lisää vaan. Ei tarvitse. Tää tekee pitää pysähtyä. Kuule vittu. Tää oli joku vaan nää vauhit. Enää monte asti. Nää mennään niinku sitä kuusta. Työnnä vauhtia Uula. Ei tarvitse lähteä vitun kovaa. Älä. Nää on aika vitun. Puskit reää. Moro, lasse nurmikolla! Vitu jeppo!